katsoin pihalle ja siellä oli kuulkaa sellainen energiasää, että päätin oikein käydä saunassa. Siksi on saunatuuhea tukka. Kuule, mietin tässä sellaista asiaa, kun kattelin tuossa kyselytuntia, että missä kohtaa siitä täysistunnosta tai kyselytunnista on tullut semmoinen ihmeellinen teatteri ja pönötys. Oppositio kysyy jotain hallitukselta, sitten hallituksesta joku ministeri nousee ylös, rykäisee ja ottaa semmoisen samanlaisen posturen kuin vaikkapa kansakoulun tai nykyisillään peruskoulun opettaja ja selittää oppilaalle, että katsopas kun tämä asia on nyt niin monimutkainen. Ja tähän liittyy tämä ja tämä asia, että tähän ei kerta kaikkiaan voi antaa suoraa kysymystä. Ja implisiittisesti tulee sinä sanoneeksi, että kysyjä on sen verran tyhmä tai naivi, ettei hänelle tuota voi niin suorilta selittää, sillä asia on paljon monimutkaisempi kuin sen voi ymmärtää. Semmonen siitä tulee mieleen siitä jutusta. Ja sitten mä kysynkin, että mihin tuosta koko hommasta katosi semmoinen inhimillisyys? kun parhaimmillaan nämä kansanedustaja kautta ministerikollegat siellä ovat olleet jopa yksi päivä sitten aivan toisenlaisissa hommissa. Otetaan vaikka silloin, kun hallitusta muodostetaan ja, ja, ja tuota, syntyy, syntyy hallituspuolueet ja oppositiopuolueet ja edeltävänä päivänä se on ollut vielä, suunnitteilla. Ja sitten tulee uusia ministereitä, siis kollegoista, jotka olivat hetki sitten vielä vailla ministerinpestiä, samanlaisia ihmisiä, samanlaisia ää, tarinoita, ehkä samanlaisilla taustoilla. Ja yhtäkkiä he on siellä ministeriaitiossa ja omaksuvat sellaisen roolin, että kuulkaas, kaikki mitä te kysytte on vähän niin kuin sitä itteensä. Ja me tässä vaan kierrellään niin kauan, että saadaan nämä meidän omat jutut maaliin. Että vikiskää te siellä, niin me täällä vastaillaan teille asian vierestä. Mun mielestä ensinnäkin ministerillä pitäisi inhimillisesti olla myöskin mahdollisuus olla niin kuin ihan aidosti ihminen. Ja sanoo, että hei, nyt tuli niin vaikea kysymys, etten suorelta osaa vastata. Taikka, että meillä on tämä juttu valmisteella. Taikka vastata vaikka, että me ei olla vielä saatu tätä asiaa kuntoon. Ei siitä vielä pidä sitten taas hallituksen hajota, jos vastataan joskus jotain rehellisesti. Eiks voi sanoa, että hei. Niinpä, hyvä kysymys. En ole tullut aatelleeksi tota. Taikka, että minäpä otan selvää. Ei kun pitää vastata sillä tavalla, että no kutsu, kuule, katsopas, kun tämä on nyt niin kompleksinen juttu ja itse te äänestitte toissa kaudella tällä tavalla ja itse oot ja me ei olla ja turpa kiinni. Ihmeellistä, aika ihmeellistä. Miksei, sitä voi, miksei siellä voi pysyä niin kuin silleen aitona? Joku asia mulla oli vielä mielen päällä. No, olihan sitä tässäkin. Niin kysyisin vaan, että... Niin, nyt tuli mieleen. Lukkari. Me tarvittaisiin eduskuntaa lukkari, jolla on vaikka keltainen kortti, punainen kortti ja sitten vaikka musta kortti. Niin, että siellä olisi joku, joka valvoo, että kun Ministeriltä kysytään, siis asiasta vastaavalta, vastaavalta, korkeimmalta taholta sillä hetkellä. Eli sen, sen alueen ministeriltä kysytään jotain. Niin joku lukkari varmistaa, että tuo ministeri vastaa siihen asiaan, mitä kysytään. Eikä kiertele ja kaartele. Ja se, että jos vastaa, niin että puhuu totta. Ja jos ei puhu totta tai ei vastaa, niin nousee keltainen kortti. Ja jos toistamiseen varoituksesta, niin punainen kortti ja viimeisestä lähtee ministerin paikka. Nimittäin siellä oikeasti pitäisi kuitenkin puhua totta ja kantaa vastuu. Miten olisi tämmöinen lukkarin paikka sinne eduskuntaan? Siinä olisi siihen puhemiehen viereen. Karttakepin kanssa. Ei tarvi sormille laittaa, mutta voisi ainakin osoittaa, että, että fact checker, nyt puhuit ää, lehmänlantaa, että otappa uusiksi ja vielä kerran saat uusiksi ja sitten ole hyvä astu pois sinne muiden kansanedustajien joukkoon. Kiitos ja kuulemiin. Mietitään näitä. Vaalit tulee. Sitten kun tulee numero, niin jos olette samaa mieltä mun kanssa tai nämä ajatukset kolisee, niin Muakin saa äänestää, jos oot sisämeessä. Ja huomenna mulla olisi asiaa puoluepolitiikasta. Mä luulen, että sellaista asiaa ei ole ollut varmaan. Onkohan sellaista videoa tehnyt vielä kukaan?